Lapsuus se on korvaamaton, paljon mä sain, siksi kiitän nyt vain äidille vaan. Laulaa nyt saan äideistä parhaimman sain. Lohdon hän loi, suojaan hän toi, hellyyttä koin, siksi kiittää sua voin. Rakkaudestaan voimaa mä saan, äideistä parhaimman sain. Hän ymmärtää ja lohduttaa, laulun tän hän nyt omaksensa saa. Kallein hän on niin korvaamaton, parhain hän on äiti mun. Luotas jos tie kerran mun vie, suureks kun vartun unhon jäet. Mieleeni jää rakkautesta, äideistä parhain sä oot. Äideistä parhain sä oot. Hei ja tervetuloa tähän äitienpäivän Jumalan palvelukseen. Hauskaa äitienpäivää kaikille äideille ja toivottavasti teillä on ollut kiva aamu ja päivä. Aloitetaan alkuvirrellä. Silmäni aukaise. Silmäni aukaise Jumalani, kaikki muu turhaa rinnallasi. Aamulla noustessa virhelleen, mietti siloissa mun viisauden lähteen, viisauden, tietäni ohjaun matkaniin. Luotan isäni rakkauteen, kätkeyden suojasi. Yksinen pystyisi taistelemaan voiman ja viisauden sinulta saan. Heikkojen auttaja voittamaton, ainoa toivoni sinussa. Oh,
Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimen. Aamen, aamen, aamen. Herra olkoon teidän kanssanne. Niin myös sinut henkesi kanssa. Rakkaat ystävät, Jumala on meitä kohtaan hyvä ja armollinen. Hän kutsuu meitä, kun käännymme pois hänestä. Hän etsii meitä, kun eksymme. Siksi voimme tulla rohkeasti ja luottavaisesti hänen eteensä ja tunnustaa hänelle syntimme yhteen ääneen. Näin sano, taivaallinen Isä. Sain kasteen sinun lapseksesi. Sinä siirsit minut pimeydestä valoon, kadotuksen alta taivaan perilliseksi. En ole kuitenkaan elänyt niin kuin lapsellesi sopi. En ole kuunnellut sinun ääntäsi, enkä totellut tahtoasi. Jumala, armahda minua poikasi Jeesuksen Kristuksen tähden. Pese minut puhtaaksi ja anna kaikki syntini anteeksi. Jumala on pyhä, mutta hän on myös anteeksi antava ja laupias. Hän on kuullut rukouksenne ja antaa Kristuksen tähden kaikki syntinne anteeksi. Aamen, aamen, aamen. Korkeuksissa maan päällä rauha ihmisille. Järvet ja puut, ihmiset myös, Jumalan on taivas ja maa, Herramme tahtomme kiittää, Herralle riemulla laulamme viidosta. Virtemme soi, hän kuolemallaan elämän toi, unamme häntä lähnyt on, Herramme tahtomme kiittää. Herralle riemulla laulamme kiitosta, Herra, me kiitämme nimeästi. Heikoille suo ja hetkellemme lämpöä luo, toivos johon luonnamme näin, Herramme tahtomme kiittää. Herralle riemulla laulamme kiitosta, Herra,
Kristus Herramme. Usko sinuun on matka ja tie, jota kulkiessa eteen avautuu uusia näköaloja. Kiitos, että tämän matkan aikana opimme tuntemaan yhä paremmin sinua. Kiitos salaisuudesta, joka säilyy, kunnes kerran näemme sinut taivaan kodissa. Me emme vielä voi aavistaa, mitä kaikkea sinä olet meitä varten valmistanut. Pidä meidät tällä tiellä ja vie meidät kaikki perille taivaaseen. Ylistys sinulle ikuisesti. Ensimmäinen lukukappale tänään on apostolin teosta 7. lukukappale. Mutta pyhää henkeä täynnä, Stefanos nosti katseensa taivasta kohti ja näki Jumalan kirkkauden ja Jeesuksen, joka seisoo Jumalan oikealla puolella. Hän sanoi, taivaat ovat avoinna minun silmieni edessä ja ihmisen poika seisoo Jumalan oikealla puolella. Silloin he alkoivat huutaa suureen ääneen. Tukkivat korvansa ja ryntäsivät yhtenä miehenä hänen kimppuunsa. He raahasivat hänet ulos kaupungista kivittääkseen hänet, ja todistajat jättivät viittansa Sauli nimisen nuoren miehen huostaan. Kun he kivittivät Stefanosta, tämä rukoilee Herraa ja sanoo, Herra Jeesus, ota vastaan minun henkeni. Hän vaipuu polvilleen ja huusi kovalla äänellä, Herra, älä vaadi heitä tilille tästä synnistä. Sen sanottuaan hän nukkui pois. Tämä on Jumalan sana. Jumalalle kiitos. Vaaja paikka yksi on, niin hyvä armas Herra on, minä jo lemmen turvaisa. Ja kätkeen onnen kannepaan, vain sydän äidin tunnet sen, näin hellä on ja lämpöinen. Se riehuitsee sun riehustas, ja tuntee huolta tuskias, kun ihmismielet vaihtelee. Kiitos aiku vaikenee, kun poljetaan ja voitetaan, jäät yksin yöhön kun ollaan. On aika missä lopun saa, sua sydän äidin rakastaa, oikealla helma paina pään. Itse purheen liehtymään, voi suoni kaunis mennyt on, sä kauan tunsit taipion. Kun on aika minkä vei, sydäntä äidin vasta vei. Tämän sunnuntain evankeliumiteksti on ensimmäisestä Pietarin kirjeestä, luvusta 2. Niin kuin vastasyntyneet lapset, tavoitelkaa puhdasta sananmaitoa, jotta sen ravitsemina kasvaisitte pelastukseen. Olettehan te maistaneet Herran hyvyyttä. Tulkaa hänen luokseen, elävän kiven luo, jonka ihmiset ovat hylänneet, mutta joka on Jumalan valitsema ja hänen silmissään kallisarvoinen. Ja rakentukaa itsekin elävinä kivinä hengelliseksi rakennukseksi, pyhäksi papistoksi, toimittaaksenne hengellisiä uhreja, jotka ovat Jumalalle otollisia Jeesuksen Kristuksen tähden. Sanotaanhan Raamatussa, katso, minä lasken Sioniin kulmakiven, valitun kiven, jonka arvo on suuri. Joka häneen uskoo, ei joudu häpeään. Te, jotka uskotte, saatte siis osaksenne tämän arvon ja kunnian, mutta niille, jotka eivät usko, kivestä, jonka rakentajat hylkäsivät, on tullut kulmakivi, kompastuskivi ja kallio, johon langitaan. Koska he eivät tottele sanaa, he kompastuvat, ja se, he,
se heidän osakseen on määrättykin. Mutta te olette valittu suku, kuninkaallinen papisto, pyhä heimo, Jumalan oma kansa, määrätty julistamaan hänen suuria tekojaan, joka teidät on pimeydestä kutsunut ihmeelliseen valoonsa. Ennen te ette olleet kansa, mutta nyt te olette Jumalan kansa. Ennen te olitte armoa vailla, mutta nyt on Jumala teidät armahtanut. Tämä on Jumalan sana. Toivon isäs voidaan antaa, hän on isä jokaisen lapsen huolet. Pyhää evankeliumia Johanneksen mukaan sen 14. luvusta jakeet 1-7. Älköön sydämenne olko levoton. Uskokaa Jumalaan ja uskokaa minuun. Minun isäni kodissa on monta huonetta. Enhän minä muuten sanoisi, että menen valmistamaan teille asuinsijan. Minä menen valmistamaan teille sijaa, mutta tulen sitten takaisin ja noudan teidät luokseni, jotta saisitte olla siellä, missä minä olen. Te tiedätte kyllä tien, minne minä menen. Tuomas sanoi hänelle, Herra, emme me tiedä, minne sinä menet. Kuinka voisimme tuntea tien? Jeesus vastasi, minä olen tie, totuus ja elämä. Ei kukaan pääse isän luo muuten kuin minun kauttani. Jos te tunnette minut, opitte tuntemaan myös minun isäni. Te tunnette hänet jo nyt, olettehan nähneet hänet. Tämä on pyhä evankeliumi. Ylistys sinulle, Kristus. Halleluja. Tänään äidit ovat saaneet ottaa vastaan onnitteluja. Monesti äidin rooliin kuuluu myös huoli lapsista ja siitä, miten heillä, siis näillä lapsilla menee, ja toivoa ja rukoilla heille onnea ja iloa. Me etsimme elämässä onnea ja iloa. Lapsuuden kesät ja talvet muistuu mieleen, eikö ne ollut niitä parhaita? Silloin oli talvella lunta ja kesällä lämmintä ja ihania uimavesiä, eikö niin? Vai oliko se ihan niin? Sillä ainakin muistetaan. Lapsuuden kodia muistellaan sillä lailla. Toki voi olla, ettei lapsuuskodissa ollut turvaa ja onnea. Silloin Jumalan ajatteleminen isänä tai äitinä voi tuntua aika kaukaiselta ajatukselta.
Onneksi kuitenkin Jumalan rakkaus on ehdotonta ja rajatonta. Jumalan rakkaus on rakkautta, joka rakastaa ja hyväksyy, vaikka meissä ei olisi mitään rakastettavaa tai hyvää. Jeesuksen silmin katsottuna jokainen meistä on ainutlaatuinen ja erityinen. Olemme millaisella tiellä hyvänsä. Jokainen meistä on lähtenyt elämän tielle syntymässään, ja tämä tie kulkee monenlaisten maastojen halki. Joskus ollaan soratiellä, joskus isolla moottoritiellä, joskus taas kuljetaan sitä pikkujuntua polkua sillä metsässä. Ja nyt tämän koronaviruksen aikana tiellä taivaltimme niin on tuonut omat mutkansa matkaan. Ja eihän me oikein päästä edes tai saisi liikkua kovinkaan pitkään. Ja on ehkä vaikea ajatella, millä tiellä mennään ja millaisena tämä tie jatkuu. Toisinaan tämä matkustaminen tällä tiellä on semmoista haurasta hapuilua. Seuraava askel voi tuoda mukanaan yllättävää ja odottamatonta. Voimme myös joutua hätään niissä tilanteissa, joissa totuus on kadonnut. Valehdellaan, koska joku haluaa hyötyä meistä. Tai valehtelemme itsellemme, koska emme pysty näkemään todellisuutta sellaisena kuin se on. Tie, totuus, elämä kuuluvat yhteen. Jeesus ei sano, että hän osoittaa meille tien, kertoo meille totuuden sanoja tai että hän ohjaa meidät jollakin tavoin parempaan elämään. Ei, vaan Jeesus sanoo, minä olen tie, totuus ja elämä. Ja tässä on justi tämän kristillisen uskon ja elämän ydin. Luottamuksessa Jumalaan ei pohjimmiltaan ole kyse tiettyjen periaatteiden, elämänohjeiden tai moraalisten neuvojen noudattamisesta. Usko ja luottamus Jumalaan ovat sitä, että meillä jokaisella yksittäisinä kristittyinä, niin kuin seurakuntanakin on sellainen suhde Jeesukseen, että me voidaan sanoa, että meille Jeesus on tie, totuus ja elämä. Tähän Jeesukseen, tähän tiehen ja totuuteen ja elämään meidät on kasteessa liitetty. Seurakunnan muodostavat ihmiset, jotka kasteessa on liitetty Jeesukseen. Tämä merkitsee, että se tie, jolla kuljemme, on Jeesus Kristus. Se totuus, jonka varassa niin seurakunta kuin sen jäsenkin todellisuutta katsovat. Eli se totuus on Jeesus Kristus. Ja se elämä, jota niin seurakunta kuin jäsenkin elävät, on Jeesus Kristus. Se on se elämä, jota nimitämme ikuiseksi. Elämä, joka on läsnä jo nyt tässä omassa kauniissa, mutta kuitenkin rikkinäisessä maailmassa. Ja jonka ihmeellisyyden kerran uskomme itse nykyistä täydemmin kokevamme. Elämä kaikkineen on paljon suurempaa, paljon värikkäämpää kuin vain se, mitä kykenemme järjellä ymmärtämään. Tie, totuus ja elämä ovat lopulta paljon enemmän kuin vain tie, totuus ja elämä. Yhä uudelleen ja yhä uusissa tilanteissa meille selviää, mitä tarkoittaa, että Jeesus on tie, totuus ja elämä. Tämä on loppuviimeksi aika kiehtovaa, eikö? Mutta mitä ajatellaan silloin, kun Jeesuksen seuraajina kohtaamme hätää? Sitä hätää, jossa tien katoaminen ja totuuden vääristyminen ovat tehneet elämästä kohtuuttoman raskasta.
Miten osaisimme toimia niin, että noissa tilanteissa edes pienet toivon kipinät säilys ja että hädän koskettamat ja herän koskettamina jaksaisimme luottaa tien vielä löytyvän, totuuden valaisevan ja että elämä kantaisi. Jeesus on tie, totuus ja elämä. Ja tällä tiellä, tämän totuuden valossa ja tätä elämää elävinä, me tarvitsemme toisiamme. Emmekä me selviä yksin. Eihän me olla yksin. Koska kukaan ei selviä yksin. Ei pidä myöskään unohtaa, että tämä maailma tarvitsee meitä. Tämän vuoksi on olemassa seurakunta. Sen yhteydessä voimme yhä syvemmin kysellä ja ymmärtää, että mitä nämä Jeesuksen sanat oikein tarkoittaa. Mitä nämä sanat, minä olen tie, totuus ja elämä, tarkoittaa. Sitten kun me hoksataan tämä, tämän hoksaaminen, ymmärtäminen, oivaltaminen johtaa iloon olla rakastettu. Jeesuksen rakastama ja hyväksymä. Ja siitä nousee ilo. Ja tämä ilo nousee tietoisuudesta, että Jeesus elää. Hän on edelleen läsnä seurakuntansa keskellä. Aamen. Tunnustetaan yhdessä kristillinen uskomme. Minä uskon Jumalaan, Isään, kaikkivaltiaaseen, taivaan ja maan luojaan. Ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoan poikaan, meidän Herraan. Joka sikisi pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Mariasta, kärsi Ponttius Pilatuksen aikana, ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin. Astui alas tuonelaan, nousi kolmantena päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin, istui Jumalan, Isän kaikkivaltiaan oikealla puolella, ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita. Ja pyhään henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhän yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylös nousemisen ja iankaikkisen elämän. Amen. Oh my little dark-eyed violet, you are golden-hearted. Your sweet gaze I carry with me ere when we are parted. I have nurtured faithfully the garden that I tended. From the shore I carry water when the day has ended. I will pluck some violets to share them with another. And I know the pretty flowers shall delight my mother. For the gentle care you gave me all my days caressing. Oh, my dearest mother, may the Lord grant you his blessings. Rukoilkaamme. Rajoitusten ja fyysisen etäisyyden aikana, kun Kristuksen ruumis ei voi kokoontua yhteen paikkaan, me tulemme yhteen Pyhän Hengen kautta monissa eri paikoissa, taloissa, asunnoissa, huoneissa ja käännymme puoleesi. Kuule huutomme, o Jumala, kuule rukouksemme. Anna rohkeutta ja viisautta kansanhallituksille ja paikallisille päättäjille vahvistaa terveydenhuollon säädöksiä hyvinvoinnin edistämiseksi ja lisätä toimenpiteitä jokaiseen ihmiseen vaikuttavan viruksen etenemisen pysäyttämiseksi.
Kuule huutomme, o Jumala, kuule rukouksemme. Lähetä rakkauden henki ja itsekuri kirkkoosi, niin että se jatkuvasti pitää esillä ohjeita ja sääntelyä ja sitoutuu, niin ne edistävät kaikkien hyvinvointia. Vahvista pyrkimystämme myötätuntoisen itsemme edistämisen esimerkkiin. Kuule huutomme, o Jumala, kuule rukouksemme. Jumala, armahda meitä. Paranna sairaat, vahvista vanhuksia ja riskiryhmiin kuuluvia. Suojaa kaikkia COVID-19-viruksen leviämiseltä. Kuule huutomme, o Jumala, kuule rukouksemme. Jumala, armahda meitä. Tue ja suojaa kaikkia terveydenhuollon työntekijöitä ja kaikkia, jotka auttavat sairaata ja niitä, joiden riski sairastua on korkea. Vahvista kaikkia julkisen terveydenhuollon yksiköitä. Kuule huutomme, o Jumala, kuule rukouksemme. Jumala, armahda meitä. Lohduta ja tue kaikkia, jotka ovat yksin eristettyjä ja joita yksinäisyys ja huolet ahdistavat. Kuule huutomme, o Jumala, kuule rukouksemme. Jumala, armahda koko ihmiskuntaa ja luomaasi maailmaa. Kuule erityisesti rukouksemme, jotka nyt lausutaan ääneen tai sydämen hiljaisuudessa. Kuule huutomme, o Jumala, kuule rukouksemme. Täältä jokainen ihminen ja joka sydän luottamuksella sinun armoosi, joka vapauttaa meidät ja sitoo meidät yhteen sinun poikasi Jeesuksen Kristuksen ruumissa. Kuule huutomme, o Jumala, kuule rukouksemme. Lähetä pyhä henkesi, uudista kirkkouksiasi sen rukouksessa ja yhteisvastuussa. Myös Agrikolan seurakuntaa ja sen seurakuntalaisia ja kaikkien lähimmäisten puolesta. Kuule huutomme, o Jumala, kuule rukouksemme. Muista armossasi kaikkia, jotka ovat kuolleet ja kuolevat tänään. Kuule huutomme, o Jumala, kuule rukouksemme. Luettain suureen myötätuntoisia ja ehdottomaan laupeeteesi. Olla aina meidän kanssamme, me rukoilemme. Rukoillaan yhdessä niin kuin Jeesus on meitä opettanut. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme. Ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta, voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Herran rauha olkoon teidän kanssanne. Herra, siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra, kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Yeah.
kätkön käsiin, Jumala. Lähtekää rauhassa ja palvelkaa Herraa iloiten. Jumalalle kiitos. Ja pitäkää huolta ystävistänne, läheisimmistänne. Soitelkaa, tekstailkaa, sähköpostilla lähettäkää viestejä ja tiedän vaikka kirjoita sitten vanha-aikaisen kirjeen. Millä hyvänsä konstilla, pitäkää toisinne yhteyttä. Ja soittakaa mullekin. Mulle voi aina soittaa. Mielellään otan puheluita vastaan. Nähdään pian. Hei hei. Thank you.